Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisteen pariin Dextan kanssa ja täältä meidän omalta kämpiltä jatketaan tällä kertaa, koska meillä on tullut viestejä. Siellä on Rei esimerkiksi lähettänyt jo tiedän, olen tämän puhelimen edessä, mutta luottakaa siihen, että mä saan suomentaa tämän. Rei lähettää, Niki, sinut tarvitsee tavata Fille ja minut. Normandissa. Selvä, se oli lyhyt ja ytimekäs. Voidaanko soittaa sille? Tai että mikä juttu? Ei voida. Ja poistetaan se viesti, ettei se jää se kummittelee. Ja Päki on laittanut. Niko, kiitos siitä, mitä teit hautajaisissa. Sinä olet hyvä mies. Se oli hullua, mitä siellä tapahtui. Viimeinen asia, mitä äiti tarvitsi. Näin sinun juttelevan Keitin kanssa. Senkin liukas paskiainen. Nämä silmät eivät missaa mitään. Joo, säläs nyt. Kotaan soittaa pakkia. Okei, meillä on vissi saada sille mitään sanottu. Postataan nyt oikein viesti. Chatilta mä kyselin striimin puolella, kelle me lähdettäisiin tekemään tehtävää, niin sieltä tulee, että mennään tuonne Filin tykö. Joten sinne me sitten suunnataan. Otetaan tosta vaan auto. Ja kätevästi aika matkustaen me vaan ilmestytään yhtäkkiä sinne alueelle. That thing? Our friend did what? 37 and 8? No. What about them swingers? How's Molly? The kids? Beautiful. Okay. Yeah, I gotta go. Ciao. Hey, Ray. So, who's the pal? Phil, you remember Nico? He's a good friend of mine. Can we talk? Sure we could talk, as long as we don't talk too much. Interesting times, you know what I mean? Did you hear about our friend, the guy with the thing? Yeah, you mean Harry, the guy with the hat? No, the guy with the, you know, the butter beep of the poop. Yeah, the guy with the, and the... Yeah, that guy. Yeah, I heard. So be cool, Ray. Listen, I need to speak to you alone. Yeah, Phil, see, that's the thing. I kind of know what you're gonna ask, and I can't. What do you mean you can't? I can't do it, Phil. I got a lot of interest right now, business is really taking off, and I don't want any distractions. Well, as you could see, I got my own issues here. Look, Nico is good. He'll do what you need. And you say he's a friend of yours? Sure. Good to meet you. Yeah. Come here. The Triads have this big chunk of brown they're desperate to get rid of. Talking about it all over town. Wanting to offload it at any price. They think it's cursed or something. Prove it is. Take it from them. It's loaded into a truck going to Franklin Street and West Dyke. Get a hold of it and give me a call. Sure. But Mr. Bell, it's going to cost you. You got it. No problem. Great. Say, nice stereo you got there, Phil. Thanks. Yeah, so Philly, you ever hear from your ex-wife? What kind of question is that? Just to ask it. Get the hell out of here. Every time, this motherfucker. I'll be in touch, Nikki. Joo, mä vedän vaan slaavikyykyn tähän väliin. Moikka! Nää kaverit selvästi tunti toisensa, kun niillä oli omanlainen elekieli ja tällainen. Tiesi heti, mistä puhutaan, kun puhuu jostain tyypistä, joka on vähän... No, miksi se multu vihellystä nyt? What the hell? No, lähdetään mennyt kattoon sitten. Saadaanko taas pahoja aikaiseksi tässä. Kuinka pitkä matka meillä olisi tänne? Se on aina hyvä selvittää. Sen verran pitkä, että voidaan taas vähän nopeuttaa tätä ajomatkaa. Thank you.
No niin, perillä olla. Käydäs katsomassa, mikä meitä täällä odottaa. No niin, hitsi, mä en käynyt haaramuria hakemassa valmiiksi. Hyvä, että tuossa luki Steel, the truck, koska mä olisin muuten vetässyt se singolla. Surprise! Motherfucker. Kovilla. Kuka helvetti mua ampuu oikeesti? Ota koppi! Ota lisää! Mulla vähän niinku sattuu liikaa tossa nyt äsken, niin on pakko koittaa vetää tää sellaan järkevämmin. Tuo kuoli. Vielä on yksi sankari. Kun mennäs vielä nousta. Oliko se siinä? Herra täystuho saapuu jälleen. Kukaan ei mahtanut hänelle mitään. Hän oli elävä legenda Niko Belli. I can see you there. Jätkää ei osu. Can see you. I see you all. Pitäisikö mun koittaa vähän kerätä teiltä näitä panoksiakin? Ha? Siellä oli kans piilossa joku. Jaha. Aivan. No. Saakeli, sä et lähde mihkään. Spacea vaan, niin päästään kyytiin näs. Häh? Aion, pitäis mun vaan painaa sitä koko ajan vai? No niin, sieltä on mennä, Niko. No niin, sitten. Oh shit, oh shit, no, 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 oh. Kierähdäs vähän niinku. Hei, toisen suuntaan niinku kierähdä. Ei sinnekään. Kierretään vähän lisää. Noin, täältä me mennään. Oi saakeli. No niin, jes, mä pääsin just tänne. I've got the complaint about your driving, asshole. Sieltä roskat pihalle niin sanotusti. No niin. Tämä meni oikeastaan aika nätisti. Phil, man, I got that thing you were after. What do you want me to do with it? It's a wedding present from my nephew Frank. Take it out to the big house over Beaverhead Avenue. You know the one I mean. They'll be waiting for you. Oho. Siinä tuli puu vastaan vai mikä? Mitä me nyt viedään siis häälahjaa jollekin? Sanoiko se veljen pojalle tai jotain? Nephew. Eikö se voi olla veljen tai siskun poika? Vai onko niillä eri sana? Wow. Koska käsittääkseni setä ja eno englanninkielessä on kanssa samalla nimellä vaan kaiketi. Korjatkaa, jos mä oon väärässä. No niin, täällä ois. Hey, you Frankie. Your uncle asked me to give you this wedding present.
You're a lucky guy. I don't know about that. I gotta sit on this stuff until Phil gets over his paranoia and we could ship it. Meantime, I gotta pack it into some cars that go faster than this thing. Sounds like a fun honeymoon. Later on. Voi pienet slaavikyykyt siihen tehtävän päättymisen kunniaksi. Luotetaanko me Villille nyt tätä asiaa kunnossa? Your nephew's got his wedding present. Nicely done. He's a good kid. He deserves something special. Hopefully he'll look after him. Nico, you looking for more work? I'm always looking to earn a bit of extra cash. Great. I know a guy who needs a man like you. Only operates on an outside line. Go to the payphone on the corner of Betulo and Hardtack. He'll call you. Oh yes, me saatiin nyt noi assassinaation tehtävät. Niitä mä en anteeksi, kuvaa nyt tähän videosarjaan, mutta mä vedän ne sitten streamin kanssa lävitse. Ne kuuluu siihen 100% suoritukseen tätä peliä, joka muuten on aika hyvällä mallilla. Meillä on jo melko lailla kaikki tehty, koska mä kävin ne autot pöllimässä sille Stevielle. Sitten Most Wantedidkin mä tein. Pulut on jo tehty ajat sitten. Stunttihypyt on tehty. Aktiviteetteja on tehnyt, jaha. Nico, I told Jimmy T about you. He wants to meet you. Has he got work? Yes, he's got stuff that he's doing. Head over to his house off of Beaverhead in West Texas. Okei, sieltä saatiin lisää duunia. Ihan hyvä. Ja nyt ajellaan sitten jollekin tyypille tästä. Mä annan ehkä chatin päättää, kelle mennään tekee duunia, niin nähdään pelillä sitten. No niin, chatti päätti, että me tullaan Jimmy P:lle tekemään tehtävää. Löydettiin tällainen autokin vielä, koska chatti vinkkasi tän mulle. No niin, vähän meillä on kyllä verta vaatteessa, mutta eikä se mitä luo uskottavuutta. Yeah, I'm here to see Mr. Pecorino. Well, I didn't think you were here to sell me insurance. So, you here to work for him, shoot him or arrest him? Or maybe all three. It's okay, Mrs. P. I'll deal with this. Yeah, I'm in a life-threatening situation and I'm having a conversation here. He could have killed me. You're useless. Organized crime, my ass. With guys like you, no wonder this organization is doing so wonderfully. You, Nick? Come on. Peg. What? Someone for you. Oh, yeah. So, were you followed? I don't think so. Oh. I mean, who knows? Exactly. I mean, we can pretty much guarantee you were followed. The question is, did you know about it? And right now, I don't know the answer to that question. But to be honest, I don't really care neither. I know enough about you, your cousin, your friends. I know a lot of people around you end up in jail. Some maybe. But that's the same all over town. This is a dying game. I don't understand. I mean, I'm gonna ask you to deal with a problem, and you're gonna deal with it. Or you're not gonna deal with it and you're gonna be a problem that somebody else has to deal with. But me, I ain't doing nothing. Yes, okay. So what's the problem? We'll get to that. Anthony! Yo! Did Phil call? Not yet, boss. Ray called. Of course he did. I wonder, is it better to have a talented snake or a stoical lion who's gonna be cut down in his prime? I don't know. What do you think? I don't understand what you're talking about. You do. But I ain't gonna push. Anthony, get in here! Boss? Where's Big Pete and Marco? On their way. Listen to me. Here's what the plan is. Me and two of my guys gonna meet with a couple of boys from the Pavano family. I need these guys if we're ever gonna be taken serious. You know, get on the commission. Now the thing is, these guys ain't
shall we say, shown us the appropriate respect in the past. I want you to run security. Keep an eye on things, because they won't be looking out for you. Ah, here they are. It's either them or the cops. It's them. They're outside. Looks like Ray's here, too. I know it's them. God, give me strength. I'll be out in a minute. Look after Ray till I get back. Hey, Tone. Hey, Ray. I need to speak with Pegorino. What are you doing? He's busy. Hey, Nico. Oh, boss, Salve. Get up. I'm sorry, boss. This guy's everywhere like a freaking cockroach or something, huh? In a good way. Ray, you and me is gonna talk. The boss has got business. Yeah. Boss, I got you this because I care. You boys have fun. Okei, eli jonkinmoinen iso kiho olevina on tämä Pecorino. Jimmy's on his way. Nico, right? Skipper said you'd be driving. The sit-down's over at the old refinery in the Actor Industrial Park. Olen halunnut lähteä tuolla autolla, mikä meillä oli tossa. What are you waiting for? Hit it! Let's go! Voinko me vaihtaa autoa, jätkät? Jätkät? Get in here now! Get out of here! Siis ensin sanoo get in, ja sitten kun mä menen sisään, niin get out of here, so, okay. What do you want? You guys all friends now? Nice. You best hope you made a good first impression on Nico, boys. He's gonna be the one looking out for you during this meet. Well, he's being paid to look out for me, so saving you guys' asses will be overtime. That's just if the shit goes down, right, boss? The Bavados wouldn't fuck with you. Wake up, you fucking mook. Everybody's trying to fuck everybody. We're just hoping they got the manners to smile to our faces before they do it. You giving them a nice little offering, though, Skip. They ain't gonna turn up their noses at that. God, give me strength. It's like I'm dealing with children here. No wonder I ain't on the commission when my muscle is this stupid. If the Pavanos is a Liberty City family, what are they doing coming out to Alderney for this meet? I let them operate out here from time to time. The Vanos work a little shy business on this side of the West River. They also control a few bookies. I don't mind them taking a bite. I don't even make them give me a taste. Hopefully, they're gonna respect that when it comes time to asking them for a favor. You can't be too confident if you've got me here. Your insurance. I'm the captain of this ship because I look at every possibility. Check to make sure my ass is covered in each situation. I think about what's gonna happen if this guy screws me, if this one turns states, and so on. That's why you're the boss, boss. Shut up! Jesus, you're worse than my mother. Anyways, that's why Ray ain't ever gonna make it to the level he wants to reach. He's too busy thinking about himself. That diamond fuck up is case in point. I'm like a fucking chess player. You're covering me for six moves ahead when me and the Pavanos is just putting our first pawns out there on a checkerboard. Ah, I like what you did there, Skip. Real clever. Can you do me a favor? Can you just shoot yourself to save me the trouble of doing it? Can you, Marco? Jesus! Perhana ton vihanen kaveri. Siinä äsken taas vähän pätkiä peli, mutta voitetaan kestää. Nyt näyttää ainakin rullaava taas. Think you can go any slower? Give him the rifle, Marco! You expect him to start throwing empty cans from there if this thing kicks off? No way, Skip. Here you go. Yeah, mulla on vihahallintaongelmia tällä kaverilla. Nico, go up into that building. There should be a spot where you can see over the meat. Don't start shooting unless they attack us. I don't want this thing screwing up for no good reason. Hitto, tähän olisi kyllä pitänyt olla nyt luotiliivi, kaikki aseet ja kaikki kunnossa. Tänne päin, kun se nyt oli. No siis, what the fuck? Tämä on kussu ennenkin tän tehtävän, niin mua nyt vähän jännittää tää homma. Hetkonen, mistä mä nyt pääsen tänne? Mä ihmettelinkin, että mihinkä päin tänne oikein lähti juoksemaan. Onko se tästä? No niin. Vähän nopeata nyt, ettei myöhästytä tosta. Mitä tuo oli? Mitä tuo oli? Mitä tuo oli? Mikä tossa on? Pakko niinku tarkistaa. En tiedä mikä oli. Toivon, että olisi ollut armori.
Joo, ei mitään hätää, kyllä me hoidetaan tää ammattilaisten otteen. Totta kai. Oi. Vaan katsotaan, ettei sitä ammuta omia. Silmä tarkkana. Ei rupee kukaan riehumaan, mitä kolme tyyppiä tuli autosta. Ja kummallista ei vielä. No nyt tapahtuu. Ho. Rescue Pecorino. Hetkone, sä vihollinen. Pitäis mun mennä sinne? Nyt mä en oo varma, vaan mä meen sinne. Niin paska. Nyt mä muistan, minkä takia mä oon kussutta. Mä oon tehnyt ehkä vähän vääriä valintoja tässä. Aiemminkin. No, kattokaa muhu, vaan. Ei saakeli, mulla on vähän elämä. On onni. Uusinta yritys. Nyt otetaan tällä kertaa vähän eri lailla. Mä jään kattoon tänne oikein kunnolla sen alueen, kun mä ryntäilen sinne ja... Nyt on tosiaan haettu kaikki armorit ja kaikki. Come on. No. Rescue Pecorino. Noniin, nää tyypit tästä. Perhana. Ei. No, älkää väistelkö. Okei, nyt mä luulen, että mun on mentävä sinne. En tiedä, teenkö taas virheä. Jos mä nyt kusentän, niin sitten mun tarvii jättää tää seuraavalle päivälle tää koko homma, koska mun pitää oikeesti lähteä kohta jo töihin. Ei mun tarvii juosta sinne. Menee vähän tiukille, mutta ei se mitään. No niin, taas nää tyypit on tässä. Pitänyt katsoa tää alue sittenkin, mutta mua pelottaa se, että se Pecorino kuolee siellä. Mä juoksen sinne kattoo, ettei siellä kukaan sen vieressä sitä ampumassa, kun se on vähän puolustuskyvytön kaveri. Siinähän sä. Sure the whole city will be up in arms. The motherfuckers trying to whack me at a sit down. Jaha, ja lisää vaan tule. They're trying to make off with my tribute. The fucking nerve. We're gonna ice those fucks, Nico. Okei, jahtaus hommiks menee. All right, let's get these slime ball bastards. People like that give Italians a bad name. Whatever happened to the honored society and all that shit? Can't say I know. They didn't even send a fucking capo. This is a declaration of war. The Pecorinos and the Pavanos are hitting the masses. You heard it here first. I saw it through the scope on that rifle. We're gonna get that gift back and make this crew pay for their disrespect. Come on. No, totta kai.
Mä en nyt saa räjäyttää tota autoa missään nimessä. Niin saakeli. Onneksi mä ampun renkaat niiltä, niin ei pitäisi päästä niin nopeasti karkuun. Mikäs ne sen kaverit nyt jäi? Kuoliks ne tyypit, jotka tässä mukana oli? Onks mä ampunut kaikki renkaat asia? Pelkillä vanteilla siellä ajalla. Aika hyvin silti pysyy lapasessa, että sen puoleen. Jumala, että kaverit kestää osuma. Mä haluan vaan tehdä paketin nyt itselleni. Me lähdetään meneen täältä. Here you go. You're a good earner, Nico. Take me back to my place. Okei, mistä ikinä me sinne päästäänkään? I can't believe that Pavanos will treat me like this. Oho. Pegorino name should mean something to them. It means something in Alderney. Even if it don't in Algonquin. They better not think of crossing that West River and not looking over their shoulders. Too bad about Marco and Pete. Marco and Pete? Oh yeah. Those guys didn't make it, did they? Well, too fucking bad. They knew what they were signed on for. Weren't complaining on the way out, were they? No, they weren't. Happy to be on board with the skipper. Yeah, well, they seem like good kids. Ah, these kids come and go. It ain't worth paying attention to them until they prove they can survive. I just move on and hire some wannabe wise guys off the street. It's that simple? Has to be. I only start paying attention to my crew when they start putting me in an awkward position, either because they know too much in my rat or because they got too much power and they're too smart to get themselves clipped. Ray was nothing to me until he started earning big and sticking his nose in places it didn't belong. Rats seem to get everywhere you don't want them. The only way you know is by finding their shit all over the place in the morning. Phil's different. He's been my man for a while. Only how much can I do with a guy who ain't a full Italian? He's 90% Irish. It don't do too well for the reputation of us Pegorinos, having St. Patrick that high up in our organization. You see the respect we're getting out on the street? Jesus! Taas vähän pätkiä aina silloilla. Kun siirtyy saarelta toiselle, niin vähän tuntuu peli pätkivän, mutta... No mitä sä nyt huudat siinä? Mähän menen semmoista tahtia, että jos me nyt törmätään niin kuin just tällä, niin voi olla henki lähtee. Mutta välillä tosiaan toi pätkii, niin tarvii pysähtyä hetkeksi, niin tää varmaan jotain latailee mappia tai jotain, niin sen takia. Se on tän pelin huonoa optiimiä jotain, vittu, kyllä te tiedät. Huono PC-porttaus. Ei maahan mitään. Niin, nyt päästään mestoille, niin saadaan tää kaveri pois kyydistä ja sitten lopetellaankin jo. Taas tuli aika pitkä jakso tälläkin kertaa, mutta välillä lipsahtelee tälläin. You did good, kid. Kept your head when everyone else was losing theirs. Sometimes literally. We're gonna need your skills again soon. Arrivederci. Joo, jotain sellaista. Nääs. Morjes. Noni. Hyvä. Se homma hoidettu. Nyt toivottavasti puhelin ei soi, koska meidän pitää ihan oikeasti lopettaa. Joten meikä kiittää nyt seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videota. Jättäkää peukkuu ja kommenttia. Liittykää Discordiin. Ja eipä siinä muuta kuin se on. Moro.